tänään kokeillaan uutta juttua. Ei siinä mielessä, että paikalla on edelleen minä, Pii ja Proffa. Mutta Formula 1-peli on sen verran intensiivinen, että mä en pelaa sitä nyt samalla. Proffakaan ei pelaa sitä nyt samalla. Vaan mä olen ajanut tämän kilpailun. Mä oon tosiaan Australian osakilpailu. Mä oon ajanut tämän muutama päivä sitten. Tai pari päivää sitten. Ja nyt me käydään tuossa se Kelaan, että jos joku seuraa formuloita, niin voi katsoa lähtöjärjestyksen. Mutta mä oon pelannut tän silleen, että koska tää normaalisti on sellainen peli, jonka päälle yksinkertaisesti ei voi puhua, niin samalla kun pelaa, niin kokeillaan tätä, että mä oon tehnyt sen etukäteen, niin sitten me voidaan puhua tässä. Mä käyn läpi säätöjäkin niille, joita sattuu kiinnostamaan. Ja Williamsilla ajan. Sä oot kokeillut tätä peliä, joten sä et väheksy mun saavutusta. Etenkin kun mä oon ottanut tästä pois ABS-jarrut. Mä laitoin vähän traction controllia, koska niin kuin vaikeusasetuksista, koska se yksinkertaisesti oli sellainen, että jos mä vähänkin painan kaasua, niin se rupisi vaan sutimaan ja sitten ei tullut mitään. Joo, mä hyväksyn ollenkaan. Mä itse tykkään ajaa lähes kaikilla automaatikoilla, niin en väheksy. Ja tää on myöskin eka kerta, kun mä ajan kisan vaikeustasolla professional, joka on toisiksi vaikein. Ja yleensähän nää on, niin kun, nehän on yleensä tasapainottu mediumille. Tämä oli myös ensimmäinen kerta, kun mä pelaan ilman ABS-jarruja, joten saa nähdä, mitä täysin käy. Myöskin säädin varikkotaktiikkaa, mutta tietysti jos joku menee pieleen, niin sillä ei kauheasti ole merkitystä. Tämähän on nyt jännittävää kun teille kaikille muille, kun minä tiedän täsmälleen, miten tässä on käynyt, mutta te ette tiedä. Tämä on siis Formula 1 2014. Formula 1 2015, jos jotkut seuraa näitä asioita, niin se on tullut markkinoille, mutta se on ihan susi. Ainakin se PC-versio on ihan susi. Se muun muassa ei tue kunnolla tätä mun rattiohjainta. Joo. Oikeastaan mitään rattiohjainta se ei tue kunnolla. No toi on aika paha. Kumminkin F1 on aika lailla semmonen rattipeli. Niin, ja tää on kuitenkin aika simulaatio. Keskeinen. Sitten startti. Mitä tarkoitan? 5 valoa sitten, kun ne sammuu, niin sitten mennään. Mä olin tosiaan kolmantena lähtöruudussa. Ja täytyy sanoa, että sain ehkä parhaan startin ikinä. Yleensä mä menetän ainakin pari pykälää startissa, mutta mä sain pidettyä. Ja tosiaan, tää on 50% niin kun oikeasta osakilpailumitasta. Eli tää menee noin tunnin. Ja hikoilin kyllä lähes urheilusuorituksen, kun tekis, niin koska tää oli se ensimmäinen Formula 1-peli, mikä mallinsi ne uudet autot, jossa on paljon enemmän vääntöä, mutta paljon vähemmän downforcea ja pitoa ja kaikkea muuta. Ja Mercedeksethän on oikeastikin tollasia, että ne vaan niinku ajaa karkuun. Ne on niin paljon parempia kuin kaikki muut. Yeah. Joten okei, on tämä ehkä minun huonouttanikin, mutta toi näyttää aika paljon siltä niin kuin oikeatkin osakilpailut. Noin lähtee kahdesta ekasta pisteestä ja sinne ajaa peräkkäin maaliin asti. Ja sitten kaikki mielenkiintoinen tapahtuu perällä. Mä siis seuraan formuloita nykyisin. Mutta eikö se aika tylsää? Siis ei niinku, se nykyisin siis me mennään formula ylipäätään, vaan siis niinku se, että niinku kärki kaksikkoon niin ajaa kaksistaan siellä. No siis on se pidemmän päälle, mutta siinä on se, että siellä alempana tapahtuu tosi mielenkiintoisia. Niin, mutta niinku kärjessä se on ihan no, mutta joka vuodessa toisen sama. Ne TV, no ne on nyt 2 vuotta ollut, tai tokaa vuotta ovat nyt. Mutta niin. Ne TV-lähetyksetkin sitten keskittyy enemmän niihin muihin. Joo. Ja noin näkee aika vähän. No. Siitä pisti ihan merkille tässä alussa, että tämä on hauska, että tämä on, niinku, grafiikka on tosi hyvä, mutta sitten ollaan säästetty siinä niinku väännössä sitä, että nuo peräpeilit, niin ne on ihan hirveitä. Niin, ne on ihan pikselimössä. Ihan pikselimössä. Niinku, siis sinänsä vaan huvittavaa, että niinku, yleensä se on joku osa jätetään pois. Mm. Joko toi maisemat jätetään tai vastaavaa. Mutta niinku, tää on niinku, että ei kaikki ole vaan tosi hyvää, mutta sitten niinku, 2 tuommoista pikkuruutua, niin ne on ihan suttu.
Ja toinen, mihin mä pistin merkille, niin vitsi, että tossa on namikoita tossa ratissa. Joo, niitä ei oo. Itse asiassa voisin sanoa, että ikävä kyllä niitä ei oo kaikkia mallinnettu, koska jotain niistä mä tarttisin niin kuin optimaalisen. Ja nyt muuten huomaan, mä menin vähän nurmikon puolelle, niin renkaassa on nurmikon. Joo. Jälkeen niin nyt lähti jo pois, ne kuluu tosi nopeasti tai lentää pois tästä. Ja siis se on, no tää nyt ei, nää on aina ihan epäreiluja nämä vertailut, kun näkyy videoita, että arvaa kumpi on niin kuin pelivideoita ja kumpi on oikeita videoita. Kun yleensä ne on. No, kyllä tää on aika selvästi pelivideoita. Joo, mutta siis tuli vaan mieleen tästä. Että niin kuin kaikki näkyy täällä, että jos vähänkin ajan urtsille, niin se heti näkyy renkaissa ja tämmöistä. Niin. Katoin vaan netistä videoa, jossa niin kuin se, joka oli pelivideo, se oli tosi hyvä kuvalaatu ja tämmöistä. Mutta sitten se, mikä oli niin kuin oikeata videoa, niin se oli jollain tosi heikkolaatuisella kypäräkameralla kuvattu niin kuin formulassa. Ja. Mm. Ja sitten vielä tosi niin kuin pienellä bitrateillä. Joo. Ja sitten niinku ne lyödään rinnakkain, että ei kumpi ole pelivideo. Niin. Musta ne on aika, jos on ihan samanlaista niinku shaibaa se on, kun verrataan niinku, et vertaa DVD ja Blu-ray aikaisemmin. Mm. Silloin kun Blu-ray tuli, niin nämä niinku vertailukuvat, ne oli tosi niinku. Sitten kun ne on usein pakattuja ne, että jos sä katsoit jotain videota YouTubesta, niin kun ehkä huomaatte, että se ei näytä niin kauhean hyvältä YouTubessa, kun se on pakattu parin kertaan, niin sekin vaikuttaa. Se vaikuttaa myös noissa. Ei se huononna sitä toisen kuvan laatua. Niin. Mut siis se täytyy sanoa tästä, saat jatkaa ihan just aiheesta, mutta tää oli myöskin eka kerta, kun mä pelaan ilman mitään OSD-grafiikoita, eli mitään informaatiografiikoita. Ja mä tulin siihen lopputulokseen, että niin ei voi tehdä. Se on itse asiassa epärealistisempaa, jos ei oo niitä. Koska oikeesti, jos mä olisin, niin mä saisin sen, siis osan siitä informaatiosta, en kaikkea, mä en niitä kaikkia todellakaan laita päälle, mutta osan siitä informaatiosta, minkä se antaa, niin mä voisin kysyä radiosta. Ja. Esimerkiksi se, että millä kierroksella mä oon. Se tulisi aika monestikin. Ja. Kuinka monta kierrosta siihen, kun mulla on seuraava renkaiden vaihto? Ja. Mikä on mun väli ja. Seuraavaan edelliseen? Tai niin. Ja myöskin, että miten meidän ero muuttuu, että saanko me sitä kiinni, saanko se mua kiinni ja muuta, niin mä tämän peli kerran jälkeen itse asiassa tein silleen, että mä aloitin, kun tää on siis ton kauden ensimmäinen osakilpailu, niin mä resetoin koko sydämin ja mä aloitan uudestaan semmoisilla asetuksilla. Nyt vähän sulle tulee niinku mitään informaatiota. Kaikki niin. On tuossa ratissa. Joo, ja sitten toi radiosta tulee aina väliin jotain, mutta ne on aika hyödytön tänne. Tietä välissä sanoo jotain hyödyllistä, mutta normaalisti se on niinku, joo, lämmittelehän niitä renkaita vielä. Mä oon silleen, joo, kiitti. Kertoi ihan sikana, jipi. Niin. Mä en tiennytkään, että nämä renkaat pitää lämpiminä. Alkaa muuten ensimmäinen varikkopysähdys lähestyy ja sen huomaa, että nuo renkaat sutii ja pitää paljon huonommin. Mun täytyy tulla varovaisemmin mutkiin ja paljon varovaisemmin kaasuttaa mutkasta poistuessa. Joo, eikö ihan äsken hetki sitten irtos vissiin vähän taas perä? Irtos, joo. No, tossa mutkassa. Mut silti mä saan etäisyyttä. Kimi Räikkönen on mun perässä. Oho. Jäämies. Mut joo, se oli harmi. Mä itse asiassa odotin sitä 2015 aika paljonkin, koska se oli niin kuin ensimmäinen tälle nykykonsolisukupolvelle tehty pelimoottori, mikä on aina tietysti vähän riskaabelia, että siinä on aina se mahdollisuus, että sitten se kusee sen takia. No olisiko se 16 sitten? Niin, 16 ehkä se sitten on. Siinä, varsinkin se PC-portti tosiaan on ihan se on niinku. Sä et käynyt varikoon. En mä vielä, se oli, onkohan se tällä kierroksella, olisiko vai sitä seuraavalla. Okei. Okay. Ei voi käydä liian aikaisin kautta loppuun renkaat kesken. Joo, no sulla aika hyvin jo suti. Tosi monessa mutkassa heittää perä. Ja täytyy tosi varovasti lähteä tossakin. Ei voinut. Ja joo, huomaa, että tää on vähän liukastelua.
Mut se kuuluu asiaan, että se on nyt vaan... No mut hei, kerropa kuuntelijoille, mitä oot tykännyt ratista. Ratista mä oon tykännyt tosi paljon. Siis ei olisi mitään mahdollisuuttakaan, että mä voisin pelata tätä näin hyvin. Eikä se ole yhtään niin kiva, varsinkin tää tosiaan, kun tää tuli tää 2014 päivä, mä viimeksi puhuin siitä. Ja säkin kokeilit sitä. Joo. Sä olit myöskin kokeillut sitä aikaisemmalla, että sen niinku... Joo, kyllä tossa noi on... Polkimien herkkyys on aika olennainen. Joo. Et pystyy... Sori, sano vaan. Joo, ei kerro vaan loppu. Niin et pystyy niinku nytkin, no äskenkin heitti vähän taas, mut pystyy polikontrollilla, pystyy... näitä renkaita pitämään, niin pystyy säästämään. Ja pystyy myöskin ajamaan vähän tollasilla jo kuluneilla, koska mullakin on kuluneet renkaat tässä vaiheessa, niin sen takia joskin sieltä on tulossa joku on menossa ohi, mutta ei päässyt. Ei tielläkään mennä. Ei. Ilmeisesti Räikkönen on käynyt varikolla, koska nyt on perässä on massa. Mulla on himassa rattipoljin kombo, joka on siis Pleikka kakkoselle ja Nintendo 64:lle. Okei. Okay. Mä haluisin saada sun arvion niiden tasosta. Okei. Okay. Joskus mukaan, mulla on Pleikka kakkonen. Joo, mä ostin just Pleikka kakkoselle jonkun, se oli rallipeli kylläkin. Osta Gran Turismo. Sillä pystyy testaamaan realismi. Totta. Vois vaikka ostaakin. Joku viimeisimmän Gran Turismo, mikä on. Niin, mikä oli. Itse asiassa viimeinen mikä oli, niin se pyörii 10-80-senä Pleikka kakkosella, mikä on... Olikohan se ainoa? Miten se voi pyöriä 10-20-senä, koska ei niinku noi videoportitkaan toista sitä? Tai siis sä et saa siirrettyä sitä TV:stä? Se oli 10-80i. Sen mutta et saa... Miten? Komposiitille? Niin. Komponentti. Kumpi se nyt on? Mä sekoitan aina ne. Joo, Malkumalla. Ai saa 10-80i:tä? Joo. Se on ainoita, en sano, että se on ainoa. Nyt mä taitan muuten tulla varikolle. No ei, mä oon... Ei oo todellista. Sulla peittää perään todella usein. Joo, mut se on... Ne oli ne... mitkä mä... Nyt se sanoo, stopping this lap. Joo. Et se on se varikkopysähdystaktiikka, minkä mä tein siinä alussa. Niin. Siis siinä on myöskin se, että... Nää kun siis... Nykyisin formula-aika-ajot on kolmessa ryppäässä. Ensimmäisessä eliminoidaan 6, toisessa eliminoidaan 6, nykyään kylläkin 5 ja 5, koska sieltä on tippunut yksi talli pois, mutta siis viime vuonna 6 ja 6 tippuu pois. Ja ne renkaat, millä aloitetaan, on se, millä teki kovimman ajan toisessa osiossa sitä aika-ajoa. Elikkä nämä on renkaat, joilla on ajettu jo yksi osio aika-ajoja, niin siksi nämä kestää vähän vähemmän aikaa kuin sitä, kun saa uusia renkaita. Okay. Tässä tulee nyt samalla sitten formula-juttua, jos ei kiinnosta, niin älkää pelätä, me puhutaan E3:sta ja sen salaisista asioista ihan kohta. Mutta... Niin, se jäi vähän kesken, kun sä sanoit, että on paljon nappeja. Mä toivoisin, että jos nappeista olisi mallinnettu enemmänkin. Niin ilmeisesti siinä vielä enemmän. Ei, kun noi on vaan koristeita. No, toi on siis ihan se... Toi näyttää siltä, miltä oikein viljaisin. Joo, että niissä oikeastikin noita. Joo, mutta mä en voi käyttää. Käyttääkö aikana noita? Joo. Ja siellä on paljon sellaisia, että esimerkiksi pystyy säästämään tiettyjä balansseja, että sit kun renkaat alkaa mennä, niin sitä voi vähän helpottaa. Nyt jännittävä. Ikävä kyllä. Tää mua häiritsee. Mä en tiedä yhtä ainutta edes maailman realistisinta formula tai mitä tahansa kilpa-autoilusimulaattoripeliä, jossa tän sais ajaa itse. Joo. Tää on kaikki... Mä uskon, että syy on siitä, että ikäraja joututtais nostaa. Miksi? No, et sä ikäraja kolmosessa voi ajaa varikkoit miesten yli. No, mutta sä voisit mennä niitä läpi. Se on totta. Mutta eihän se sitten olisi realistista. No, mutta olisi se silti musta. Mä veikkaan, että se on ihan oikeasti vaan se ainut syy. En mä usko, että se on se
loppujen lopuksi syy. Mä luulen, että se on vaan jotenkin todettu. No ei se voi olla teknillinen syy. Ei se teknillinen, se on vaan jotenkin, että sitä ei pidetä niin tärkeänä. Varmaan sellaisia on. Laittakaa palautetta, jos tiedätte jonkun. Postalkakkori. Ei, siinä ei voi ajaa mitään. Harmi. Tuossa näkyy tuossa ratissa mun sija, se on nyt 16. Aha. Koska, no, varikko pysähdys ja kaikki muut ei ole. Sitten mä yritän myöskin olla kauhean nopea tällä outlapillä, eli varikolta poistumisen, niin mä teen vähän mokia. Ja myöskin se, mikä tapahtuu, niin mä katson ihan liikaa noita taustapelejä, koska mulla on tallikaveri Perchissä kiinni. Tosi hermostuttava. Sä et halua päästä sitä ohi? Ei, mä halua päästä ketään ohi. Miten paljon noi tallikaverit pelaa yhteen? No riippuu tallista. Niin, mutta siis niinku... Mut kyllähän se on tietysti se tyyppi, jonka sä haluat peitata, koska se on se, jolla on identtinen auto. Niin sit sä oot aika selkeästi parempi kuski, jos sä voitat. Miten sinä olet tiimi? No, riippuu tilanteesta. Mä oon aina miettinyt sitä, että kamppaileeko ne keskenään vai pelaako ne yhteen hiileen? Se riippuu tilanteesta. Toi yksi säätö, minkä mä tein, niin sen pystyy tekemään, eli ton polttoaineen sekoitussuhteen. Mä outlapin ajaksi laitoin sen niinku rich ja sitten taas normaaliksi. Sitä ei voi pitää koko ajan richinä, kun sitä loppuisi. Joo. Tässä kävi tosi ärsyttävä. Maldonado tuli jumittaa mun eteen ja mun pari kertaakin piti painaa kunnolla jarrua, että mä kolahdan sen kylkeen, kun se ei antanut yhtään tilaa. Niin sitten täytyy olla huolissaan, että tuleeko massa perästä ohi. Mutta kommentoidaan tätä sitä mukaan, kun asioita tapahtuu. Seurasitko E3? No en oikeastaan. Eikö se ole, mutta eikö siitä ole joku ne aika? On siitä nyt, mutta meillä on tehty videota. Ei ole. Okay. En ole seurannut mitään. Tai joo, mä varmaan seuraan, mutta en mä enää muista, mitkä uutiset on kuulunut E3 ja mitkä on tullut E3 molemmin tai puoli. Lähinnä siellä oli... Ei se siellä nyt mitään kauhean yllättävää. Eikö E3 tullut just... Massa pääsi mun ohi, mutta mä menin saman tien takaisin. Fallout 4 ja nää tullut siellä. Fallout 4, joo. Mulle tuli semmonen, että pitäisikö pelata ne Falloutit, mutta siinä on se, että... Mua kiinnostaa se tarina, varsinkin niin sekoissa, enemmän kuin se itse peli. Kingdom Hearts 3 tulee. Se oli siellä kanssa. Joo. Mut... Sitten mä ajattelin, että okei, mä pelaan se ykkösen ja kakkosen huijaamalla silleen, että mä näen sen tarina ja niin kuin meidän tämän Sweet Sight läpi muuten. Niille ei oo. Niissä ei oo. Ainakaan ekassa ei oo mitään fiksuja cheatteja. Joo. Mä olisin, että emme jaksa. Ja nehän on, eikö ne tosi pitkiä? On ne pitkiä, joo. Siis sitten siinä ekassa on vielä aikaraja silleen, että mä olin silleen, että en mä niinku halu pelata tätä 20 tuntia päästä pitkälle tarinassa ja sitten tulee semmonen, että game over, että meni liian kauan aikaa. Kolmosen pystyy tyyliin, musta kuinka monessa tunnissa, vai oliko se minuutissa sen pystyy vetämään läpi niinku se peli? No onhan niin paljonkin sellaisia, että just tietää mitä tekee. Mut siis kato, kun se pelihän on, että siinä kannessa lukee, että satoja tunteja pelattava. Ja sit sen saa niinku sen päätehtävät voi vedettää niinku tyyli 2 tunnissa. Mm. Tässä kohtaa mä aloin selkeästi olla koko ajan hermostuneemmin katsoa tota taustapeilejä, niinku just silleen se mitä ei pitäisi tehdä. Niin ja se muuten, pitää mainita, mulla on myös automaattivaihteet, mä en oo vielä oppinut vaihteita vaihtamaan. Mut joo, ei siellä ollut mitään... No, X-Boneille tuli nyt muuten käy hassusti. Mä katoin liikaa taustapeilejä. Lähtisikö sulla etuspoiler? Etusiipi lähti pois. Toisin sanoen se siitä varikkotaktiikasta. Siinä mielessä hyvä, että se tapahtui tässä kohtaa, niin voin saman tien heittää tonne... Varikolle. Totta. Mutta kisa meni vähän niinku plörineksi. Ja ihan oma moka. Ei voi syyttää mitään. Aloittelija moka. Mut se oli eka kerta tällä vaikeusasteella ja silleen, että joku pysyy mun pyrstössä kiinni tolleen vaan niin. Silleen, että mä vilkuilin koko ajan taakse ja nyt vähän opin, että niin ei pidä tehdä. Hetken, muut meni nyt
katkeas ajatus. Mut kaikki ei ole menetetty vielä, mä oon saatan hyvinkin päästä vielä pistesijoille, jos vaan saan. Pidetty, kun mä vaihdoin nyt noihin nopeampiin renkaisiin ja mä saan pahdettua aika. Päätin, että mä nyt pahdan vaan täysiä ja otan vahinkoja takaisin. Tai vahinkoa takaisin. Mut niin, Xboxille tuli Xbox 360 pelien yhteensopivuus. Joidenkin pelien. Yhteensopivuus. Kyllä. Mä en enää muista, miten se oli toteutettu. Se oli emulaattorilla toteutettu. Joo. Mut mitä, siinä oli joku semmonen joku ihan herra tai läppä idea. Joo, siinä oli kaikkea. Mikä se oli? Se on mun päivystyspuhelin, johon mä en aio vastata. Aha. Sori, mä unohdin laittaa se äänestämään. Työpuhelin, kun pitäis lomalla mukana. Pakko. Katsotaan, pakko jos pitää mukana, mutta et kuitenkaan vastaa. Mielestäni se on hassua, että joo, en mä. Ei huvita. No niin. Katsotaan, jos se soi hirveän monta kertaa, niin sitten mun on pakko vastaa. Siinä oli jotain kaikkea outoa. Mua ei niin X-Bone ole missään vaiheessa kiinnostanut, niin en edes kiinnittänyt niin kauheasti huomiota. Mut sitten myöskin Early Access-pelit tuli myös X-Bonelle. Ja niinku maailman kuolluin idea, koska ne on ihan katastrofi. Joo, koska monet ei koskaan etene siitä eteenpäin. Niin, ja siellä on hirveästi sellaista ihan nopeata paskaa, joka on tarkoituskin vaan niinku nopeasti rahat pois. Se oli sit siinä. No aika, kuinka kauan peli niistä on niinku tehty sillä, että hei, vedetään täydellä hinnalla ja sitten ei koskaan tehdä sitä loppua? Aika monia. Onko ne oikeasti niin mulkkuja? On. Raha tekee semmoista. Mulla on semmonen, tai no minä mitään tiedä mistään, mutta siis tulis vaan ajatus semmonen, että jos ei se koskaan etene niin kun, että maksetaan, asiakas maksaa täyden hinnan, mutta jos ei se etene tiettyä astetta pidemmälle, niin rahat saa takas. Niin, siis Valvehan on aika niinku, se on antanut Steamin mennä ihan villiksi länneksi siinä ja monessa muussakin aspektissa. Mutta tuossa muuten huomaa perä luistaa sen takia, koska mä oon niin lähellä toista, että se rikkoo ton ilmavastus. Joo. Nyt muuten tossa meni liian pieneen tilaan, mä saan drive-thru penalti, mun täytyy mennä ton varikon läpi. Taas. Mikä oli tosi ärsyttävää, koska toi on varmaan hitain auto, mikä on pelissä, ja se ei antanut yhtään tilaa. Toisaalta se oli huono paikka koittaa mennä ohi, että joo, taas kerran oma moka, että ei maha mitään, mutta sä et mennyt vaikka? Joo, kolmen kerroksen sisällä täytyy mennä tähän sitten. Vilkuuko toi niin kauan tässä? Joo. Mutta se oli vähän sellainen, että harmitti, koska periaatteessa mä olin päässyt jo sen rinnalle, että sen olisi pitänyt antaa tilaa, mutta toisaalta se ei varmaan mitenkään olisi oikeastikaan nähnyt sitä. Ja se on tässä niin kuin, se on ollut näissä tämän sarjan Formula 1-peleissä muutenkin, että jos mitä tahansa tapahtuu, niin tämä peli melkein aina tulkitsee sen pelaajan viaksi. Yeah. Vaikka se olisi niin kuin selkeästi ei olisi. Niin mä oon joskus tehnyt sellaista, että jos on niin kuin, ja mä oon yrittänyt olla itselleni hyvin rehellinen siinä. Jos jotain tapahtuu ja mä saan rangaistuksen siitä ja mä oon niin kuin ihan niin kuin satavarma siitä, että nyt ei muuten mennyt oikein, että nyt tää peli taas vaan tulkitsee mua vastaan, niin sit mä oon saattanut restartata session. Mutta mä normaalisti en tee sitä, koska mä yritän palata tätä niin kuin simulaatiota. Ja sen takia mulla ei ole mitään noita flashbackkejäkään, eikä semmosia, mistä pystyy peruuttaa vähän sen. Se oli ihan, mä pelasin jonkin aikaa tätä Forza Motorsia, uusinta Xbox 360-sellä just sillä monta kertaa flashbackkäsi vaihteen. Joo. Silleen aika läppä. Mun niin, Early Access on Steamissä, se on ihan silleen, että mä oon niinku silleen, että mä en. Ellei se peli ole jo valmiiksi siinä kunnossa, että hei, että mä oon tyytyväisenä pelaan tätä läpi elämän. Mutta se on hyvin harvinaista. No, mites etenikö koskaan toi
Nyt sitten muuten sanon sen verran, että nyt kun kaikki strategia on mennyt päin prinkkalaa, ja mulla ei ole mitään mahdollisuuksia, mä oon 19. Yeah. Mulla ei mitään mahdollisuuksia sijoittua hyvin, niin mä olin silleen vaan, että hei, mulla on... Mä laskeskelin, että koska mä pärjäsin aika-ajoissa niin hyvin, niin mulla on käyttämättömiä renkaita jäljellä. Mä päätin, että mä vaan painan ihan täysiä koko loppupeliä ja katsotaan, mihin renkaat riittää. Yeah. No niin. Deitsi. Yeah. Etenikö se koskaan? Siitä on se standalone-versio on nyt Early Accessissa. Sitä mun käsitäkseni kehitetään kyllä koko ajan. Okei. Okay. Sehän on ollut kans tosi pitkään. Joo, ja siis mulla on jopa yksi Early Access-peli, josta tuli. Mikä? Kerbal Space Program. Oliko se, jos sä rakentelit niitä avaruusaluksia? Joo. Senkin on muuten, mistä voisi jossain vaiheessa tehdä video. Joo, se oli hauskan näköistä. Se on hauska peli. Sehän oli ihan semmonen niinku... piirretty meiningillä tehty, mutta oikealla niin kuin tuolla... Mikäs se? Fysiikalla. Joo. Kyllä. Se oli aika hauska. Pääsin muuten ohi kahdesta. No niin. Hyvin taitavasti. Mut niin, sit mulla on toi Space Base. Oliko se? DF9. Tossa mä painoin vahingossa, mä haluun märänkelin renkaat, mutta mä kanseloin sen kohta. Ja oliko ne sun valintoja, mitä tuohon ruutuun? Joo, ne on mun valintoja. Et mä pystyn, ne on ainoat säädöt, mitä mä oikeasti pystyn tekemään. Toi justiinsa polttoaineen suhde. Se johtuu just siitä, että mä keskityin noihin valintoja. Niin. Ja sitten mä pystyn valitsemaan, mitkä renkaat mä haluan seuraavaksi. Että jos mä en mene sen ennalta määrätyn mukaan. Ja sitten siinä on vielä toi jarrubalanssi, mutta sitä mä en ole tainnut koskaan säätää, koska se on aika vaarallinen säätö, ellei oikeasti ole ihan pakko. Mut niin, sitten mulla on se Space DF9, joka periaatteessa poistui tosta Early Accessista, ja sanoi, että tämä on 1.0, tämä on valmis, mutta ne teki sen niin kuin 2 vuotta ennen kuin ne sanoi, että se olisi valmis, ja se oli ihan keskeneräinen, ja ne vaan lopetti sen kehittämisen. Yeah. Ja se oli iso syy siihen, minkä takia me emme osta Early Access-pelejä. Paitsi, että justiin itse asiassa vähän aikaa sitten, kun oli Steamin kesällä, niin ostin ton Bugbears Wreckfestin. Koska mä ymmärsin, että se olisi semmosessa kunnossa, että sitä voi jo jonkin verran pelata, mutta ei se kyllä oikeasti ole. Toivotaan, että se oikeasti. Mutta siis mä kyllä fanitan Flat Out-pelejä sen verran paljon, että mä olin miettinyt sitä muutenkin. Se on niiden tekijöitä. Joo. Suomalainen firma. Oliko se maailman realistisen autopeli? Ei. Ei se ollut se. Mikä ei. Sen nimi oli? Project Cars. Joo. Mut niin, onko se koskaan pelannut Kingdom Heartsia? En. Joo. Ostitko sä muuten mitään Steamin kesäaleista? Ei. En tämmöistä. Mä ostin pari, mä ostin sen ja... Mä en edes muista mitä muuta mä ostin. En ilmeisesti mitään kauhean huomattavaa, kun en oo sitten pelannut erityisemmin. Mä oon lähinnä edelleenkin, vaikka siitä on nyt aika monta viikkoa, niin mä oon fiiliksistä tästä ratista, niin mä oon pelannut... No Euro Truck Simulatoria mä oon pelannut ihan tajuttomasti. Ja sitten tätä silloin kun jatkaa. Siinä on vaan se, että tää oikeesti on aika vaatii keskittymistä ja myös fyysisesti ei nyt oikeesti rankkaa, mut silleen, että kyllä tää käden päälle käy, jos pelaa kauhean pitkään. Koska toi force feedback on. Sen verran voimakas. Niin. Nyt se muuten taisi sanoa, että muista tulla varikolle, mutta mä olin silleen, että ei kun nää renkaat on vielä ihan hyvät, että mä menen näillä niin pitkään kuin pystyn. Ja sit mä käyn, kun mä oon valmis. No ei oo kauhean hyödyllisiä noin jutut, mitä toi radiotyyppi. Siinä uudessa versiossa sä voit kysyä siltä, ja jopa ikävä kyllä sekään ei PC-versio on tullut, mutta konsoliversiossa voit kysyä ihan niinku ääneen, et sun ei tarvi painaa mitään nappia. Okei. Okay. No niin. Johtuu siitä, että konsoli kuuntelee nykyään. Niin, mutta olisi mullakin tässä mikrofoni. Huomaatko? Mulla on mikrofoni. Niin, mutta siis niinku...
mutta joo. Niin, kyllä mä tiedän, että varsinkin Xboxissa, jos siinä on Kinecti, niin se on tosi helppo, mutta aika monissa PC:ssä on vaikka webcami, että alkaa vähän renkaat olla mennyt, kun sudin ja ehkä vähän yritän liikaa, kun mä oon innostunut tosta, että edessä menee tyyppi, jota voi ohittaa. Niin. Kingdom Hearts aina pelon, mutta mä pelasin Beyond Good and Evilin. Okay. En ihan läpi asti, mutta mä pelasin sitä tosi pitkälle. Sitä on kehuttu kauhiasti. Ja mä rupesin kuuntelemaan yhtä uutta podcastia. Se on tämän Jim Sterlingin, tämä joka tekee näitä nettivideoita, semmosia editoriaalivideoita peleistä, niin sen sivupodcasti, siinä on muitakin tyyppejä, siinä on semmoinen kuin Laura Kate, joka aina hehkuttaa, että se on maailman paras peli ikinä, ja sit se hehkutti sitä niin paljon, niin se jaksoisi, mä oon silleen, että hei, kyllä munkin täytyy käydä vilkaisee, että mikä juttu tää on. Ja no, oliko se maailman paras peli ikinä? Ei se maailman paras peli ikinä ole. Se on hyvä peli varsinkin kerronnallisesti, mutta se kuulemma loppuu tosi paskaseen cliffhangeriin ja siihen ei koskaan tullut jatko-osaa. Niin mä olin silleen, että en mä halua palata sitä ihan loppuun asti sitä. Mekaanisesti ei nyt niin ihmeellinen, se on semmonen vähän hack and slash pelimekaniikkaa yhdistelee ja sit siinä on semmoinen avoin maailma, mikä siis, kun se peli on vuodelta 1998, niin siihen aikaan se on ollut. Mikä sen pelin nimi oli? Beyond Good and Evil. Okay. Ja se on yksi ensimmäisiä isoja pelejä, missä oli naispuolinen päähenkilö. Ja varsinkin silleen, että se ei ollut mikään juttu, vaan se oli vaan semmonen tavallisen näköinen tyyppi. Niin sitä pelasin. Miten nyt onko pelannut mitään muuta? Mä ostin Left 4 Dead 2. Ostin Steamin kesäaleen aikaan, koska se oli tosi halpa. Sen pelasin sitä kerran ja totesin, että en mä jaksa. Miten se kirjoitetaan? Beyond. Joo. Mä voin näyttää sen mun puhelimella, se on ehkä helpompaa. Mitäs silloin aikaa, kun mä etin, niin mitäs sä oot pelannut? Oot sä vaan lomailu? Mitä? Oot sä vaan lomailu, etkä ahtinut pelata? Kyllä mä oon pelannut hetkinen. Nyt tuli siis onks se Far Cry 3 ja jotain Killzonen uusinta PS Vita-versio. Millä sä oot pelannut Far Cry? Boxin. Joo. Se pitää tähdätä. Ei. Ai toi, joo. Näytin kuvan Beyond Good and Evilista. Mähän harkitsin Splatoonia. Okay. Mut sitten sen takia, että ne pelleilee niiden amiibojen kanssa. Toi oli muuten hieno tempu, minkä onnistui vähän niinku vahingossakin tekemään. Toi siis on toi edellä oleva Mercedes on kierrosta edellä. Niin ton täytyy mennä sivuun ton kierroksella ohitettavan. Niin mä sujahdin samassa syssyssä sen kierroksella ohitettavan eteen, vaikka me oltiin niinku, vaikka meidän välillä oli ihan niinku sijoituksesta taistelu. Ja sit mä pysyn itse asiassa aika hyvin ton Mercedeksen perässä, missä mä olin ylpeä, että hei, mähän osaan vähän. Ja mun niin, ne kun on niiden amiibojen kanssa pelleily, niin sen takia mä oon vähän. Mutta niiden kanssa pelleile? Ei, mut se on Nintendolta tosi vittumaista markkinointia, ennen niinku tahallaan tekee niin liian vähän, että ihmiset joutuu kielipitkällä ennakkotilailla, mutta tossa muuten kävi sillä taas, että edessä olevan. Mut minkä takia se sen takia haluat, se peli? Ei, kun sen takia mä en ostanut sitä peliä. Mä kuulin vaan koko ajan, että sen takia mä haluan sen peli. Hetkinen, mitä järkeä? Sen takia se oli yksi syy, sitä toinen syy on se, että mä oon huolissani siitä, että se on konsolipeli, jossa täytyy tähdätä. Mä en tiedä, saattaahan olla, että sitä tähtäystä on jotenkin fiksunnettu ton
V-padin avulla? No siis mä pelasin Unchartedin PS Vita-versio, niin vitsi mä dikkasin siitä. Siinä oli tähtääminen, jossa niin, tähtäät aseella, niin se voit tähdätä niinku tuolla gyroskoopi. Aha, tuossa on tuossa Nintendo Landissa, minkä mä hommasin, joka on vähän niinku toi V-pad-demo, niin sen, siinä on semmosia. Ja vitsi mä olisin kaivannut sitä esim. Siinä Killzonessa, koska se niinku teki siitä pelaamisesta huomattavasti helpompaa. Joo. Vaikka ei se nyt ihan, kyllä välillä piti tatilla, jos oli pitkiä käännöksiä, tai pitkiä niinku tähtäys, piti tähdätä jostain ihan laidasta laitaa, niin se tähtäisi nopeammin sillä DualShockilla, mutta et se oli semmoista hienosäätötähtäilyä sillä niinku gyroskoopilla. Joo. Tai että se oli niin semmoista isoeleistä se tähtääminen, että mun piti penkillä melkein kääntyä ympäri, että jos mä haluan tähdätä ja pelkästään sillä. Joo, se on. Mä huomasin, että se oli tossa Nintendo Landissakin joskus. Mä oon sitäkin pelannut kerran. Joo. Sitten mä huomasin sulta sen, jota, ei kun mä sen maksanut, mutta mä en ole nyt paria peliä vielä maksanut. Mulla ei taaskaan ole käteistä, sä oot joskus. Niin mä oon käyttänyt sitä DS Liteä tosi paljon. Okei, okay, kerran. Mä käynnistin sen kerran, katoin, että se toimii. Joo. Mut jotenkin mä en oo... Siis tällä ratilla mä oon vähäsen. En kyllä sitäkään ihan niin paljon. Mä en oo nyt pelannut ihan hirveästi, kun on ollut kaikenlaista sosiaalista hässäkkää. No niin, Nintendosta puheen ollen, Nintendon pääjohtaja kuoli. Kiinnititkö huomiot? Taisin kiinnittää. Joo, kyllä mä luin sen. Eipä mulla asiasta ole sen kummempaa sanottavaa, mutta... Joo, ei mä luin se otsikoja ja totesin, että oho. Niin, se oli siis nuori. Kuoli syöpän, tai nuorehko, 55. No joo. Ja, mutta se oli hauska tyyppi, koska se halusi koko ajan painottaa sitä, että pelaamisen täytyy olla kivaa. Ja sitten se teki kaikki hassuja tempauksia, missä se tuli lavalle niin kuin joko muppettina, tai sitten se niin kuin aloittaa jonkun... Se oli itse asiassa tämän vuoden E3:ssa. Ja sitten jonkun niin kuin videon, mikä on niin kuin ihan virallinen tämmöinen korporate-video, missä se ilmoittaa, että hei, että... Tai niin kuin tekee sellaista, niin kuin, että näin meillä Nintendolla, niin se aloittaa sen tuijottamalla banaanitertua varmaan minuutin, ennen kuin se tekee mitään muuta. No silleen, että nostan semmoisesta... Ja se kuulemma edelleen koodas, vaikka se oli niin kuin pääjäpä, mutta se vaan tykkäsi siitä hommasta. Aika kova. Niin se oli kuulemma koodannut, tehnyt jotain koodi... hieno säätöä vielä niinku Mario Kart 8. Okei. En oo pelannut, vaikka kaikki on sitä mieltä, että jos on Wii U, niin se pitää olla, mutta se oli jo kallis konsoli, en mä nyt aio ostaa kalliita pelejä siihen. Onks tonne Virtual Console tullut paljon uusia pelejä? En mä tiedä, mä en oo bootannut varmaan 3 kuukauteen, mutta ei just. Kuten sanottu, mä en oo kauheasti pelannut. Mitä nyt? 20-30 tuntia, niin... Eurotraksimille. Niin. Mut se on podcastien kuuntelua samalla. Niin, sä et laske sitä pelaamiseksi. No kyllä mä lasken sen pelaamiseksi, mutta... Se on silleen, että siihen ei tarvi silleen niin keskittyä. Se on sellaista lepposta oleskelua ja aivojen täyttämistä mielenkiintoisella informaatiolla. Mut mitäs, niin Sony E3:n päälavalla ilmoitti Kickstarterista. Me halutaan kickstartata tämmönen peli. Oli vähän silleen, että te varmaan maksoitte enemmän tästä ajasta, minkä te käytitte vähän, kuin mitä te ikinä saatte siitä Kickstarterista. Mitä sinne halus? Shenmue 3. Se on semmoinen kulttisarja. Niin, se Segan. Niin. Mutta se oli muuten, ei tainnut olla mitään sen ihmeempää tolle. No niin, niitä Sega CD-pelejä. Niin, ei tainnut olla PS4:lle sen kummempia. Tai Sonylta nyt ylipäätäänkään. Paitsi, että tosiaan Vita ilmeisesti nyt on kuollut alusta. Joo. Mut siitä me taidettiin muhua jo viimeksi.
Joo, puhuttiin. Vielä ei ole tietoa siitä, että onko se, tai no, ainakin Nintendo itse sanoi, että se ei, se uusin, onko se NXX vai mikä se on? NX. NX, niin tota, ei tule ole Android konsoli, mutta ei sitä nyt sata varmaan voi olla vielä. Joo, no mut nyt onkin ihan liian aikaista puhua mistään. Ja varmaan tota, 3-4 vuotta. Mut sen mitä ne sanoi, niin on, että tolle 3D, siis 3DSlle ja tota Wii Ulle, niin tulaa edelleen tekee pelejä sen konsolin niin kuin tulon jälkeenkin. Joo. Onko sulla 3DS? Joo. Mä oon koitellut katsoa aina, en mä oo siihen ostellut pelejä, koska ne ei koskaan halpene. Mm. Et, sehän konsoleissa on. Et mä oon vaan ostanut siis DS-pelejä, jos on jotain halpoja tullut ja sitten tota, no 3DS-siikin, jos on käytetty. Joo, mä oon taitoa. Oi. Käytetty, jos löytyy jotain. Ja sitten niitä virtual konsoli. Joo. Ja tulee siis, aina, onko se kerran kuussa, niillä tulee nämä isot alennukset. Joo, se on vähän konsoleissa kyllä, että mä mietin sitä, että miksi mullakin, kun on miettinyt paljon retropelaamista, niin miksi niinku, se on niin konsolikeskittynyttä, mutta se on, johtuu siitä, että jos mä haluan pelata jotain vanhaa, vaikka DOS-peliä, niin mä voin tehdä sen tällä mun nykyisellä pelikoneella ihan hyvin. Mm. Se toisaalta tuli vähän semmonen, että paskat niistä, tää on paljon järkevämpää näin. No mä totesin, että olisi kiva pelaa jotain vanhoja 8-bittisen Nintendo-pelejä, mutta mä tota, pari päivää sitten löin tulille sen ja otin sen ohjaimen käteen ja totesin, että tää on mahdoton. No ei, ei ole mahdoton, mutta se on ihan hirveetä kuraa se ohjaa. Ei siis, mä en pysty ollenkaan sillä niinku kontrolloimaan mitään. Se on ihan, mun mielestä se on ehkä paskin ohjain ikinä. No, se oli ensimmäinen tollanen moderni. Siis, silti. Mä oon tullut sen kanssa ihan hyvin. Siis sä oot saanut toisen toimimaan vai? No siis mulla oli kaksi, jotka mä niinku ostin sillä lailla, että mä en tiennyt toimiiks ne. Okei. Kun tyhjensin yhden, ostin niinku vintin tyhjennyksen yhteydessä ne ja tota, et mä kokeilin ja toisen mä sain toimimaan ja toista mä en oo vielä saanut toimimaan. Nyt kun mä koitan korjata sitä, niin tota, mä koitan sit samalla se modata aluekoodivapaaksi. Okei, okay, niin tota, sais ostettuun, koska nää PAL-pelit, niin ne on törkeän kalliita. Ja sit jos sä ostat jostain jenkkiversioita, niin ne on taas hirveen halpoja. Sama joo, peli niinku. Siinä on vaan se, kerro, että jos sä pelaat NTSC-peliä meikäläisten telkarilla, niin se pyörii väärällä nopeudella. Niin se on eri framerate. Ai niin. Oi vitsi. No. Ostetaan sitten Kiinan julkaisuja. Kiinalaiset saattaa Japan. Ei, mun niitähän on niitä konverttereja kyllä, että voi laittaa väliin. No en mä tiedä. Sit mä emuloin. Niin. Mut niin, kun siis mulla on tota PSP, PSP Go, PS Vita ja vaikka mitä. Niin tota, siis PS Vita ja PSP Go ja PSP, niin ne on törkeän helposti emuloitavia laitteita. Tai siis niinku niille saa hirveän helposti emulaattoreita. Ja sit voi pelata just Nintendo 64 ja 8-bittistä ja näet kaikki. Ja mä ajattelin, että ehkä mä pelaan 8-bittisiä sillä. Tiedätkö, millä on myöskin tosi helppo? Tietokoneella? Joo! Oi! Ja mä ostin itseasiassa nyt ton vanhan Xbox Originalin modatun. Okei. Millä tavalla modatun? No sillä voi pelaa varmuuskopiopelejä ja sit okay, tota, ja tota, sit siihen on asennettuna niin kuin muitakin emulaattoreita. Ainut vaan, että siinä ei ymmärtääkseni USPilla pysty siirtämään mitään, että sun pitää tietokoneessa niin kuin tehdä niin kuin serveri,
joku siis kotiverkko siirtoa tai joku serverin joku, kautta. Joku tien varten. Siirtää niitä pelikopioita sinne kovalevylle. Joo. Niin kuin jos sä niitä muita emulaattoreja käytät. Joo. Niin menee aika kikkaaksi. Tietokone on helpompi. Niin on. Kyllä. Tossa oli muuten lukkojarrutus, mä en kauhean usein niitä tekee, mutta kun ei ole ABS, niin sitä tapahtuu. Vitsi, tää kyllä käy niinku, voin kuvitella, että sä oot ollut ihan hapoilla tän jälkeen. Tai... No en mä nyt hapoilla ollut, mutta... Tunnin ajat putkeen. Sillä on niinku samaa kisaa. Niin. Ei mitään taukoa. Niin. Ei, lähinnä hikinen, koska oli niin kuuma, ei se niin rankaa. No en mä ainakaan jaksais. Mä oon... Tää jaksaisi keskittyä tuntiin putkeen niinku tässä. Nyt meni renkaat. Joo. Siis ei puhki, mutta siis silleen, että pito. Tässä muuten tapahtui semmonen juttu, mikä oli yksi, miksi mä totesin, että ei, mun on pakko ottaa niitä... Huomaatko kuinka rauhallisesti mä ajan ja silti meinaan? Tässä tapahtui semmonen juttu, mistä mä totesin lopullisesti, että hei, mun täytyy ottaa niitä grafiikoita käyttöön, koska mä en voi kysyä. Että monesko kierros nyt on? Joo. Meillä on kaksi kierrosta ennen loppua. Vai kolme kierrosta ennen loppua. Ja mä en tiennyt sitä, joten mä ajattelin, että pahus, mulla on renkaat mennyt. Mä olisin varmaan pystynyt pari kierrosta niiden kanssa niin kuin kitkuttamaan, koska mulla oli sen verran pitkä ero jo siihen edelliseen, ja mä oon noussut 19-14. Joo, mutta sä et tiennyt yhtään paljon jäljellä. Niin mä menetän sen paremmin. Yhden paikan sen takia, että mä kävin ihan turhaan varikolla, kun mä ajattelin, että tätä on varmaan vielä vähän sen jäljellä. Mutta mistä me oltiin puhumassa jostain yleisistä peliasioista? En mäkään muista. Niin Xboxin... Niin virtuaalisen. Joo, no, ja mä sanoin, että tietokoneella on helpompi. Niin on. Mut siis nythän onhan näitä, siis kyllä PS3:lle sitäkin emuloidaan jo. Ei emuloida, mut siis niinku saa modattua. Niin modattu, niin PS3:han ei pysty emuloimaan, koska se käyttää sitä Cell-prosessoria. Sitä ei oikein pysty X86-pohjaisella prossulla, sitä ei pysty emuloimaan. Pitäisi olla ihan järjettömästi tehoja. Mut niinku se modaaminen sillä lailla, että sä voit pelaa niinku varmuuskopiopelejä, niin se maksaa 100 melkein. Okay. Niinku semmonen joku osa, että sä voit sen tehdä. Joo. Niin siinä vaiheessa tulee mieleen, että maksatko se 100 siitä, että sä voit pelata niinku piraattipelejä, niin... Niin. En ehkä. Se olis, kun mä haluisin sellasen... Mulla on tossa toi Super Nintendo. Niin mä haluisin sellasen... Sellasen Flash ROM... kasetin, että siellä voi laittaa SD-kortin kiinni ja sinulla ROMeja ja sitten... Eikö semmonen... Onks semmonen? Sisää. Ne on aika kalliita ja ne täytyy tilata ulkomailla ja sinne on yleensä aina loppu, koska ne menee ihan hetkessä. Joo. Mut sit siihen saa myös semmoista adapteria, johon sä saat sitten 8-bittisen pelit toimimaan siinä muun muassa. Joo, ja siis totta kai 8-bittiselle on sitten oma semmonen sydämensä myös. Kaikille alustoille oikeastaan on semmonen Flash ROM sydämi. On tässä kaikkea muutakin pelirintamalla tapahtunut sen aikana, mutta... Niin, no mua on nyt vähän aiheesta, kun mä en pääse puhelimesta tarkistamaan mitään, mitä kaikkea tapahtuu. Mites mitään kauhean... Vasti jolla! Oho! Joo. Vituttaa. No, ei nyt hirveesti. Mä sä silti siis... käytät Joo. Noniin, tässä nyt oli tää. Se loppui se kisa. Kävin ihan turhaan vaihtamassa renkaan. Mä mokasin tossa viimeisessä mutkassa sen takia, koska mä olin niin pöllömystynyt siitä, että... Et nyt ne loppu. Niin. Joo, siis mä ostin sen alle puoleen hintaan, sain niin testimielessä ostin, mutta kyllä se aika pioneerihenkinen laite on. Joo. Mä tiedän muutaman ihmisen, jolla on, ja ne on ainakin roilleen sen kanssa. Siis oli niinku, tosi niinku erilainen, että oli ihan sitä kiva kokeilla, mutta kyllä se aika hankalaa. Joo. Ei sujunut kisa, mutta joskus tulee mentyä vituiksi. Niin, meillä on vielä muutama minuutti videota jäljellä. 2 minuuttia videota jäljellä. Laittakaa kommentteja
vaikka YouTube-kommentit onkin saatanasta, niin meille saa kommentoida, mitä pelejä joo. haluaisitte nähtäväksi. Tässä on varmaan ollut nyt ärsyttävän paljon näitä, tai en mä nyt tiedä ärsyttävän, mutta tässä on ollut paljon autoilupelejä. Nyt multa on niinku autoilupelit vähän niinku loppu, joten nyt täytyy ruveta pelaamaan jotain muutakin. Niin pistäkää toiveita aiheesta toki, ja heittäkää, jos haluat kuulla meidän puhuvan jostain tietystä aiheesta ja muuta. Niin, sen mä ostin, Life is Strange, sen mä ostin alesta, et sen mä pelaan. Siitähän joku kommentoi ja silloin puhun. Mä ostin sen ekan episodin. Sua näyttää masentava. Joo, näköjään masentava. No, silleen, et en mä nyt niin. Se näyttää jos just tän animaation silloinkin, kun on mennyt tosi hyvin, mutta se ei mennyt niinku tän pelin odotusten mukaan. Okay. Kun se laittaa aina niinku ton tavoitteen. Ykköseksi. Ei nyt sentään, mutta nyt oli ykkönen, koska mä olin kolmannus. Aika jo jälkeen. Niin totta. Semmonen asia, aletko tulla Assemblylle? Ne on ensi viikonloppuna. Ensi viikonloppuna. Siellä on... En pysty. Okei. Okay. Kälyhäät. Kuulostaa turhalta. mut ei ne oo, siis se on torstai päivästä sunnuntai iltapäivä. Siis mä oon niin monena vuonna kyllä halunnut tulla, että no nyt mä en pysty tulla tänä vuonna, mutta kyllä olisi joku, saat olla mun sitten suunnanäyttäjänä siellä. Niin, siellä oli, viimeksi oli mainioita retropelejä, katsotaan onko tänäkin vuonna, mä joskus 4 aamuista menin niitä pelailemaan, ei ollut jonoa. No. Mutta siinä oli F1 2014 ja muuta lätinää. Miten nää lopetetaan, en mä tiedä. Heippa!